ja päivää. Tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Ja tällä videolla olisi sitten jälleen kerran asennusvideo. Tää tällä kertaa sivistyskone on tullut takaisin. Hoitaas tuolta nyt tuo paljon puuttu paneeli tuolta pajasta. Mä oon heittänyt siihen maalin pintaan ja sitten tinannut ne johdot toisiinsa sitten. No mäpä kerron nyt tarkemmin, kun ollaan. Se on tässä näin. Eli se on hioto sitten on maalattu mustaksi. Ne on nyt siinä sitten. Nää piuhot on vedetty niinku toisiinsa sitten. Siitä on tollanen niin sanottu T-liitos, että se lähtee yhdestä piuhasta kaikki ja nää lähtee sinne kopille, kun siellä se on alun perin ollut kolminapainen virtapistoke, mutta se on se on Luusiamman vuori on rikki, niin vedän siitä suoraan sitten virrat sille. Siinä on sulakerras ja sitten on sulakevalamihina ja niin poispäin. Saa siihen laittaa tuosta pultireestä tulo kattoon sitten kiinni. Mä vein sinne kolovit ja kaikkia, mulla on katkaisin jo pistetty sinne. Muuten kalustopäivityskin luvassa, mutta se liittyy sillä, että Volvo lähtee meiltä pois ensi viikolla. Veikkaa, mitä laitetaan tilalle, mutta monia kiinnostaa nyt tämä Hollanti varmasti, että kuin tämä on nyt tänne. Siinä on huollos vaihdettu tänne vihreän eli ykköslohkoon ja molemmat pikaliittimet. Täällä on pesty kopialustat. Se on niinku koko raktoria vähän virhautettu. Sitten on tuonne etupäähän vaihdettu öljyt sitten perähän. Ja sitten on vaihteiston paineakku on ollut rikki tässä. Että sen täytyy, että suunnanvaihtaja on ollut sellainen nykivä. Ja sen semmonen. Se on kyllä aivan eri lailla käyttäytyy. Ja sitten ilmastointi on laitettu kuntoon. Ja niin edespäin. Sitten se öljyvuoto korjattu, mikä se... Se tuli tuolta jalakujen alta suunnille. Mutta sille. Nyt taas. Sitten täällä kojalla uskin, niin täällä on jotakin valoja ollut pimeänä, niin niinku tuo lyhyet ajovalot, niin se on ollut pimeänä se. Ja sitten neliveron valot ja sen sellaiset. Ja tuohon muodan se siis katkaisijan paikka. Ja tässä on virtapiuhot, eli ruskia on plussa ja tämä sininen on miinus. Ja se on tuolla omalla paikalla sitten sulakekki oikein, että niin poispäin. Eikös siinä? Laitan tuolla se kunniatarnakin. Muutama päivä sitten. Tosiaankin on tolla lailla vaan, että ruvetaan asentele. Siinähän nyt onkin sitten. Kamera on hyvä ollut. Voidaan nämä työvalot sitten myöhemmässä vaiheessa, mutta tuo sen mä tuohon poneen. Vilikuvi. CRX:n urakka vilikuvi. Putsitan nuori. Tuonne pitää muutama rikka laittaa tuonne pohjalle, että saa pysyä, mutta ottakaa hetken. Mä haen tosta avaamia vähän, niin tai ei, tossa se muuten onkin.
13 on sillä mutterilla kiinnittää kattomuoli tässä näin. Tää keskelle tuloa sitten GPS on tuo pötikkä, niin ei tarvi liimailla katsoa mitä erillistä raudanpalaa niin kuin tuolla ventissä. Tää ruuvata irti nuo valot tuosta, et saa ton paneelin paikalle. Kannattaa pistää tää urakkavilikun piuhan alle sitten, et jos tuo vilikku pitää syystä tai toista ottaa irti, niin se on, ei tarvi paneelia ruveta sitten ottamaan. Keskiseltä ostetut paneelit, siis mä ostin yhtenä päivänä niitä kolme ja mulla sellainen yksi isompi kaareva vielä tuolla pajassa. Mä en oikein tiedä, että mihin koneeseen sen pistäisi. On tinannut noin toissapäivänä nuo johdot tolleen, mutta oli sähköteippi lopussa, niin ei ole viittinyt asentaa sitten, että jos nuo piuhat koskoo toisiinsa, niin se on oikkarissa saman tien. Tai no oikkarissa, no siellä on perikälle sulä. Eli jos joku huutaa, että kun sä idiotti ymmärrä sulaketta pistää, niin siellä on semmonen 2-5 sulake, niin se stoppaa, jos sinne joku häiriö tulee. Pitää vaan nyt tänne alle tästä muutamia prikkuja, että näin mahtuu, kun täällä on nämä kiristyspultit, niin tää kumminen alimmaiseksi. Voi vittu. Viisi prikkaa per puoli niinku noitten lisäksi vielä. Ja sit jo menkää. Hetkinen. No vittu pistetään tuosta. Se nyt niin saatana kova homma, kun yksi ruuvi pitää ottaa auki, jos nuo velikot nyt pitää edes ottaa joskus irti, mutta ei ole kertaakaan vielä ainakaan toistaiseksi tarvinnut.
oli toinen vähän tällä, että tää pyörä vähän häjysti. Vittu, laitetaan prikka sinne vielä. Sitä haittaa. Kun torstai-ilta ja ei ole mikään kiitos mihinkään. Niin. Elikkä 4 uutta alle ja sitten yksi päälle. Tuolta nuon. Tuossa se onkin perikellä. Sen pitääkin nyt tehdä silleen, että tämähän sitten taas vastustaa. Mene, kun sitä käskee. Niin. Se on tuo kummi, se siellä. Harittaa pikkuusen. Totakaan nyt ihan naamairves ei tarvii vääntää, että ei kurkkaa kierteitä. Oli muistaakseni silloin, kun noita vilikkujakin pisti, niin ne oli vähän hankalasti meni nuo pultit tuonne pohjaan. Very sure problem. Mitähän vittua? Kyllä jos löysätä tätä pikkuus, että tukis paikkansa vähän paremmin. Noniin, heti hoki.
Noniin. Sitten nää itse valot. No. Läpä ne elukat nyt pitää meteliä. Noin. Otas tää piuha sitten. Tuolta. Ton verran tullaan vaan ylittänyt, mitä se haittaa. Perkele. Siinä on tosiaan tuo urakkavilikun pistoke, joka katkaa saa löytyy tuosta kujen laudasta. Voi vittu. On luksustyylinen. Tää pitää kolville vetää piuhat ja tinauslankaa löytyy. Nyt on kävin varastamassa tuolta purkuautosta pari piuhanpätkää. Se on nyt näin, että saadaan ruveta kolovaalemaan. Pärin sen tuolta noin tulee ja siihen mennä. Järppo saatanan hieno. Kattois, olisiko tämä? Onko sitä jotakin näköä? Kattoo nyt, kun se on ainetta näköisä tuo pumppu pikkusen, mutta se on vaan hollanti. Se käy varastossa, jos se vähän tihiruttaa vaan, mutta jos se oikein juoksemalla tulee, niin sitten pitää tehdä jotakin. Mutta tää on ollut 4 kuukautta tuolla toisella markilla, apen vaan uudessa. Mahtavaksi sai sen nyt tänne Lapualle.
Rin kuivaajalta Virre, kun tää sattuu olemaan tuossa lähellä, niin sen takia tuo myllyn ulina siis, mikä tuossa kuuluu. Tässä tuo vaikka tohon. Nimenomaan roskia oli siis plussa. Elikkä nuo. Tää nyt toivoo, että tämä hylippa tai tää rauta osaa osua kumpaan plussaa ja miinukseen yhtä aikaa. Se ei ole ollenkaan hyvä juttu se. Tulettumaan se. Nyt taitaa olla viisain ratkaisu vetää vaikka sähköteippi tuohon. Plussahan, niin ei vahingoskaan saatu toisiinsa nuo piuhat sitten. Tuon 2-5 sulakkeen varas on myös tuo tupakisytyt ja samoin tuo koppivalo, että ne on aina pimiä näitä, jos sattuu tuo sulake kärvähtämään. Sillä vissi. Kurjet siellä laulaa. Kuljetko. Kurjet laulaa ja Vesala raivua. Keep it fucking simple. Hyvä. No, mä pyörähän hakees vielä pikkupätkän tuota sähköjohtoa. Ja nyt on haettu pikku pätkä tuota ja yritetään jatkaa.
tältä päästä. Mä yritin ennen tota videon alkua. Tai siis tota... jatkua. Siinä oli pikku paussi, niin siinä vaiheessa kävi juomaan vähän hörppäämässä. Sitten viimeinen. Sitten me kokeillaan se. Ui vittu, kun on hieno. Perkele. Katkaa, se ainakin toimii. Kato, perkele. Enää vetää miinuspuolelle teipit. Sitten todeta, että mission completed. Oli tehtävä suoritettu. Se ei ole samalla kun taulaston katkaisi, että vedä päälle ja paina pois. Oi, oi, oi. Juu, kiitoksia kun katsoitte ja mä lähden juomaan onnistumismehut. Se on moro.